Hei vaan kaikille Random Finnish Lesson podcastin kuuntelijoille. Tänään on maanantai, marraskuun 24. päivä. Mun nimi on Hanna Männikkölahti ja mä olen suomen kielen opettaja ja selkomukauttaja. Ja tänään mulla on podcastissa vieraana henkilö, jonka mä tapasin viime vuoden maaliskuussa Roihuvuoren kirjamessuilla. Tervetuloa, Friederike. Kiitos. Kiitos kutsusta ja se on todella kiva olla täällä. Ja tietysti mä olen siis tavanneet Roihovuoren kirjastossa, mutta mä olen siis, eli sinä olet mulle jo pitkään ollut tuttu, siis selkokirjojen kautta, koska mä olen pitkään lukenut sun tekemät selkokirjat ja mä oon tykännyt siitä aika paljon. Se on tosi kiva Tosi, kuulla. tosi iloinen tilanne, että me jutellaan nyt yhdessä. Niin on. Mm. Niin kuin mä aina teen näissä haastatteluissa, mä olen lähettänyt etukäteen mun kysymykset. Ja mun ensimmäinen kysymys on, että kuka olet ja mitä teet? Eli mä oon saksalainen ja mä oon siis töissä Helsingin yliopistossa Afrikan tutkimuksen professorina. Tietysti Afrika on iso ja Afrikan tutkimus on monitieteinen ala. Ja mä olen siis itse erikoistunut kielitieteihin, erityisesti monikielisyyteen. Ja mä työskentelen Länsi-Afrikan kielten parissa. Eli tällä hetkellä mun kenttätyöala on Senegalissa. Mutta mä oon myös siis tehnyt tutkimusta Malissa, Guineassa, Guinea-Bissaussa ja Gambiassa. Kamerunissakin. Puhutaan kohta siitä, että miten sä tulit Suomeen, mutta Mhm. kuinka sä päädyit opiskelemaan afrikkalaisia kieliä ja kulttuureita? Eli mä kasvoin Itä-Saksassa disidenttiperheessä. Ja tämä tarkoittaa, että mä en päässyt yliopistoon poliittisista syistä. Mm. Ja siis, no, mä olin duunari ja mä opiskelin siis Itäkoulussa Ranskaa ja Espanjaa. Ja jonkin verran se oli eskapismi Mm. siis, Itä-Saksan elämästä, jossa mulla ei ollut niin paljon mahdollisuuksia. Ja tietysti mulla ei ollutkaan mahdollisuuksia matkustaa Ranskaan tai Mm. Espanjaan. Ja siis melkein ainoat ihmiset, joiden kanssa mä voisin puhua niitä kieliä, oli siis afrikalaiset opiskelijat, jotka tulivat siis niistä sosialismin taipuvisia, taipuvista maista, Joo. jotka opiskelivat siis Itä-Saksassa. Ja tästä syntyi siis mun kiinnostus Afrikaan, laajasti sanottu. Mutta koska siis kielet ja myös kielten rakenne olivat myös aina ollut mun kiinnostusalueita. Siis kun mä olin siis vihdoin Länsi-Saksassa ja mä pääsin yliopistoon, mä yritin ensin opiskella ranskaa, mutta sitten sattumalla mä törmäsin siis Afrikan kielten tutkimukseen. Mm. Ja se oli iso oivallus ja mä tiesin heti, että tämä on mun ala, tämä on mun intohimo. Ja Eli mä sitten kun selvitin. ja silloin sä aloit opiskella näitä kieliä sitten yliopistossa. Yes. Joo. No, mitä kaikkea sä olet tehnyt ennen kuin sä muutit Suomeen?
Milloin sä tulit Suomeen pari? Eli no nyt 6,5 vuotta sitten, eli Joo, kesänä 19, just 6 kuukautta ennen koronaa. mikä ajoitus? Ja, mhm. Ja mulla on aina ollut hyvin kansainvälinen ura, eli mä olin jo siis vaihto-opiskelijana vuodeksi Ranskassa, Pariisissa. Mm, Mä tein mun väitöskirjatutkimuksen Alankoimaassa. Sitten mä muutin Britanniaan ja mä olin siis pitkän töissä Lontoossa, viimeksi siis myös professorina. mm, Ja sitten tapahtui Brexit ja myös eli neoliberalismi iski paljon joo. siis englantilaisiin yliopistoihin ja se on erittäin haitallista varsinkin humanistisille ja myös varsinkin Mm, kielialueille ja sitten mä halusin pois. Ja siis Helsingin yliopistolla oli, siis avautui siis palkka, paikka, palkka, paikka. paikka. Ja mä hain sitä ja mä sain sen. Ja se oli mun päätös, siis se mitä vaikutti mun päätökseen oli suomalainen koulutusjärjestelmä, Mm, joka oli todella houkutteleva. Mutta myös, eli tämä lähtö takaisin mun mm, juureihin, koska mä oon kasvanut siis Pohjois-Saksassa, mm, eli Rügensaarella, joka oli myös pitkään osa Ruotsista. mm. Ja siis ne baltilaiset maisemat ovat mun sielumaisemat. Ja sitten tulit Suomeen siis puoli vuotta ennen kuin Mhm. korona iski. No, minkälainen prosessi se Suomeen muuttaminen oli? Se muuttaminen oli todella helppoa, mä sain paljon tukea. Isoin haaste oli tietysti siis suomen kieli ja suomen kielen oppiminen. Mhm. Mitenkä, mitä kaikkia, nyt tulee varmasti pitkä lista, mutta mitä kaikkia kieliä sä osaatkaan ja mitä siitä on varmasti valtavasti hyötyä ollut sitten myös suomen kielen oppimisessa? No, eli mulle kysytään usein paljonko kieliä mä osaan. Ja mä sanon aina, kannattaa kysyä paljonko kieliä sä oot unohtanut. Ja niitä on aika paljon. Eli mä oon siis aina koko elämän pitkin oppinut kieliä. Se on Mm, myös mun ammatti mm, jonkin verran, vaikka kielitieteilijät eivät välttämättä osaavat monta kieltä. mm, Se on myös myyti niinpä. ja harhanluulo. Mutta mä oon siis, eli koulussa mä oon ensin oppinut venäjää, sitten englantia, kreikkaa ja latiinaa, eli ne muunaiset kielet. Sitten siis, eli iltakoulussa ranskaa ja espanjaa. Yliopistossa kaksi afrikalaista kieltä, bambaraa, se on Mm. länsi-afrikalainen kieli, ja swahilia. Sitten Pariisissa myös Fulla. Ja siis oman tutkimuksen kautta mä oon oppinut kaksi todella pientä kieltä, joita mä oon siis itse tutkinut ensimmäisenä, eli dialonkea ja vainukkujaheria. Sitten mä oon yrittänyt oppia portugalia, mutta Portugalia ja Espanja menevät Mm. aina sekaisin mun päässä. Mitäs muuta? Ja sitten suomi tietysti. Mhm. Sä sanoit kahta pientä kieltä, niin Mhm. kuinka pientä? No eli yksi
puhutaan noin 7 kylässä Guineassa. Joo. Mhm. Ja se toinen, se on vähän isompi, sitä puhutaan ehkä, eli äidinkielenä, Mm. ehkä sanotaan 15 000 ihmistä. Okei, joo. Ja, ja. Mhm. No, millä tavalla sä olet opiskellut ja oppinut suomen kieltä? No siis heti kun mä olin vastaanottanut sen työpaikan, siis mä tiesin, että kannattaa nyt jo aloittaa oppimaan suomen kieltä, koska mä olin myös siis väitöskirjatutkijana asunut 4 vuotta Alankomaissa. Mm. Ja koska siis mulla oli tämä kenttätyöprojekti, mä en ehtinyt oppia siis hollantia. Joo. Ja mä tiedän, että se on todella rajoittava, kun Mm. sä asut maassa ja sä et osaa paikallista kieltä. Ja sen mä en halunnut. Mm. Ja myös mä muutin siis mun pojan kanssa ja mä tiesin, että se olisi myös hänelle erityisesti tärkeää Mm. oppia suomea. Ja et siis mulla oli siis myös pakko olla hänen roolimalli. Totta. Ja siis me ensin osallistuttiin kurssilla Suomen instituutissa Lontoossa. Joo. Tässä meillä oli todella mahtava opettaja, Terja Pertilä. Terveisiä Teijalle. Joo. Ja sitten kun me oltiin siis Suomessa, siis mun pojalla oli oppitunteja koulussa. Ja mä osallistuin siis yliopiston kursseilla. Mm. Ja myös meillä oli yksityistunteja. Joo. Kuinka vanha sun poika oli, kun te muutitte Hän Suomeen? oli 13. Joo. Mhm. Missä vaiheessa sä aloit lukea selkokirjoja? Muistatko, miten se tapahtui? No ehkä siis 2 vuoden jälkeen. Ja siis, ja se oli siis, tai ehkä vähän myöhemmin, koska mä ensin, ne ensimmäiset kurssit, joissa mä opetin, oli ne kurssit, joissa käytettiin se vanha Suomen mestari Mm. oppikirja. Ja mä en niin paljon viihtynyt niissä kursseissa, jos mä etsin siis vaihtoehtoja. Mm. Eli kurssia, joissa keskityttiin enemmän puhekieleen ja puhumiseen ja aktiivisen kielikäyttöön. Mm. Ja sattumalla mä törmäsin siis Mari Nikkosen puhetta. Terveisiä Marille. Sen terveisiä Marille. Mm. Ja hän suositteli siis ne Okei, kiva. Kiva selkokirjat. kuulla. Ja sitten me molemmat siis, me odotettiin siis lukemaan. Joo. Se ensimmäinen oli tämä Punainen kuin Joo. veri-sarja, eli tämä Joo. tekkari-sarja. Mä suosittelen kovasti sen. Terveisiä Salla Simukalle. Mä Mhm. tapasin Sallan Jyväskylän kirjamessuilla lauantaina. Multa kysytään usein, että mikä selkokirja on helpoin ja mistä selkokirjasta olisi hyvä aloittaa. Ja mä aina sanon, että ainakin mun selkomukautuksissa kielioppi on yleensä samaa tasoa, Mhm. mutta että se helppous riippuu siitä, millaista sanastoa osaa jo valmiiksi. Niin osaatko sä sanoa tuohon, että mitkä selkokirjat on ollut sulle helpoimpia tai helpompia, vai sitten voiko sitä edes sanoa, koska kielitaito kuitenkin kehittyy koko ajan, Ja niin se, että todella vaikea sanoa, koska yes, siis kielitaito kehittää aina.
Mä oon siis nautinut kaikista selkokirjoista, joita mä oon lukenut. Ja mä olin siis alussa yrittänyt lukea lapsen Mm, kirjoja, ja se joo. oli yllättävän vaikea, koska se kielitaso on todella Mm, korkea. Ja just sen sanaston, sanavaraston mm, puute se oli iso aukko. joo. Siis mä en voinut siis lukea ja nauttia lukemisesta. Ja mä halusin, siis mä etsin aktiviteetteja, joissa mä voisin todella nauttia suomen Mm, kielestä. Koska se on aika raskasta, se oh, on vaikea kieli. Ja siis ne selkokirjat tarjoavat juuri tätä. Eli että sä voit lukea ja vaan nauttia mm, lukemiskokemuksesta ilman sitä, että aina pitää katsoa sanat sanakirjasta ja niin edelleen. joo. Mä muistan siellä Roihuvuoren kirjastossa, sä sanoit, että, tai ainakin mä muistan, että se oli jotain tällaista, että selkokirjat on niin kuin turvallinen tila, Mhm, jossa voi vain mhm. nauttia siitä kielestä ja kirjasta ilman, että seuraavalla sivulla on aukkotehtävä, joka täytyy tehdä. Juuri näin, juuri näin. Mhm. Ja varsinkin alussa se on todella tärkeää, koska se vie paljon aikaa ennen kuin sä voit käyttää suomen kieltä ilman pelkoa ja Mm, siis sellaisessa turvassa mm, olossa. Ja ne kirjat ovat siis just tämä. Mhm. joo. Mä muistan myöskin siellä Roihuvuoressa, sä sanoit, että sä et enää lue selkokirjoja, että Mhm. sä olet siirtynyt yleiskielisiin Mhm. kirjoihin. Se on myös semmoinen aihepiiri, mikä mua kiinnostaa tosi paljon, että minkälaiset kirjat eri lukijoille sopii ensimmäisiksi yleiskielisiksi kirjoiksi, koska niin, niitä on tietysti valtava valikoima, mutta mitkä kirjat sulla on toimineet? No nyt siis ne ensimmäiset yleiskirjat olivat itse asiassa siis lasten Mm? kirjat. Esimerkiksi tämä Ella ja Mhm, kaverit-sarja. joo, Mä suosittelen paljon, koska sillä on tämä upea huumori. joo, Ja siis se antaa aina siis, eli, ups, nyt mä oon hukkassa. Siis sä haluat aina lukea ennen, koska se on niin hauskaa. joo, joo, Mutta myös mä yritän aina lukea kaikenlaista. Joskus esimerkiksi mä oon yrittänyt lukea, ähm, nyt se nimi ei tule. Ähm, Ei se haita. Siis mä oon yrittänyt lukea romaanin, mutta se kieli se oli todella kaunista mm, ja monomuotoista, mutta se taso oli vielä liian korkea. Ja sitten ähm, mä jätin sen. Ja joo, tietysti mä palaan varmasti joo. siihen, mutta mä valitsin siis kirjan, jossa kieli on helpompi. Joo, joo. Ja niitä Timo Parvelan Ella ja Mhm. kaverit-kirjojahan on valtavan paljon, eli se ei ainakaan lopu kesken pitkään aikaan se sarja. Joo, mutta mä Mhm. yritän aktiivisesti kerätä listaa romaaneista ja tietokirjoista, joissa on niin kuin mun mielestä Mhm. helppoa yleiskieltä tai tavallista helpompaa yleiskieltä. Joo. Meillä on vielä 2 kysymystä jäljellä. Mhm. Ää, Seuraava on, että mitä sä haluaisit sanoa suomen kielen oppijoille, jotka on ehkä, no ei nyt mitenkään ajatella negatiivisesti, että Mhm. jumissa suomen kielen kanssa, mutta mitä Mhm. haluaisit sanoa suomen kielen oppijoille, jotka ehkä ajattelee, että suomen kieli on vähän haastavaa joskus, tai suomalaiset on vähän haastavia joskus. Ja toisaalta, mitä haluat sanoa suomen kielen opettajille? Mhm. Okei, no siis ensin oppijoille. Siis ensin mun mielestä on todella tärkeää, että
sulla on realistinen ymmärrys siitä, mitä se tarkoittaa oppia uutta kieltä alusta, eli nollasta, maassa asuessa. Mm. Ja se vaatii siis paljon aikaa, eli vähintään 5 tai 6 vuotta ja jatkuvaa oppimista. Mm. Ja siis siihen kannattaa siis varata aikaa ja energiaa. Se on todella tärkeää. Mm. Ähm, Muuten mä haluaisin korostaa, että se tärkein juttu kielen oppimisessa on, että sä oppit kieltä sen käyttämällä. Mm. Tai se, mitä sä teet, se on se, mitä sä opit. Jos sä teet kielioppiharjoituksia, sä Mm. ymmärrät kielenopin säännöt, mutta se auttaa sua ollenkaan Mm. siis puhumalla. Sä oppit puhumisen puhumalla. Sä oppit käyttökielä sen käyttämällä. Mm. Öm, ja se tarkoittaa myös, eli mä oon kohtanut paljon opiskelijaa, jotka kiertävät aina ne samat kurssit. Mm. Koska aina pitää ymmärtää sen partitiivin nyt vielä paremmin. Sä oot siis ikuisesti jumissa, jos sä Mm. teet näin. Öm, Kannattaa etsiä tilanteita ja myös kursseja, jossa painopiste on siis kielenkäytössä. Esimerkiksi mä oon hirveän paljon oppinut Mari Nikusen puhetta kurssilla. Se Mm. oli todella käännekohta, koska ne kotitehtävät, se ei ollut siis harjoitukset oppikirjassa, mutta siis Joo. hei, tee tallennus, jossa sä puhut 2 minuutin aikana aiheesta, josta me ollaan jo puhuneet kurssilla. Joo. Ja alussa ne 2 minuuttia, siis siihen meni koko viikonloppu. Se, Joo. mutta sitten siis mun suullinen kielentaito siis eli parani siis nopeasti ja dramaattisesti Joo. just niiden harjoituksen kautta. Joo. Ja mä mentin sen pelon siis niistä Joo. tilanteista. Mä tiedän, että Mari järjestää sitä puhetta-kurssia Mhm, säännöllisesti, niin mä laitan tämän podcast-jakson kuvaukseen myös linkin mhm. sinne Marin kurssiin. Mutta on myös siis muita kursseja, esimerkiksi aikuisopistossa mä oon osallistunut niihin puhuu, kuuntele ja oppi sanastoa kursseille ja myös mun yliopiston kieliboosti-kurssit nyt Joo. keskittyvät myös siis suullisen kielenkäyttöön. Ja siis Joo. kannattaa siis oppijoille mä sanoisin, eli yes, etsikää sellaisia kursseja ja myös tilanteita, siis Mm. kurssien ulkopuolella, Joo. jotta voit käyttää kieltä. Ja alusta lähtien. Entäs sitten opettajille? Opettajille. No siis, eli vielä ehkä 2 vuotta siis aikaisemmin mä olisin sanonut, okei, keskittykää enemmän siis puhekieleen. Mm. Mutta nyt paljon on siis liikkeellä, eli Mm. paljon innovaatiota on tapahtumassa. Esimerkiksi nyt se Suomen mestarisarja uudistettiin, siellä on nyt paljon enemmän puhekieltä, Niin mutta onkin jo. oma kokemuksia siitä, miten se toimii, mutta siis tämä on nyt tapahtumassa ja minusta se on erittäin tärkeää. Joo. Me saadaan siis myös kursseilla käytä siis oikeaa kieltä, eli ei kielen opillisesti oikeaa Mm. kieltä, mutta siis kieltä, jota myös käytetään Mm. arjessa. Joo. Mutta se, mitä mun ison toive nyt olisi, että olisi enemmän oppimismahdollisuuksia ja kursseja edistyneille oppijoille. Okei. Koska
niitä on todella harvoin. Ja usein niiden painopiste on siis aina kirjoittamisessa ja lukemisessa, mutta me tarvitaan kursseja, ähm, joissa tarjolla on siis kaikki kielen osat. Joo. Kiitoksia tästä. Varmasti menee eteenpäin, koska uskon, että tätä podcastia myös kuuntelee myös opettajat, ainakin silloin tällöin. Mulla on vielä yksi kysymys jäljellä ja se on ajankohtaan liittyvä, koska nyt on marraskuun loppu ja pitkä talvi on vielä edessä, niin sä olet asunut Suomessa jo muutaman vuoden, niin Mhm. mitä sä tykkäät tehdä täällä marraskuussa ja joulukuussa? Eli ja talvella muutenkin, No. mitä tykkäät Ensin tehdä? pitää sanoa, että mä olin siis lokakuussa Senegalissa, jossa oli todella kuuma. Mm, Ja mä olin niin iloinen, kun mä päästin pois tästä mm, helteestä. Ja että mä olin varmasti ainoa ihminen, joka oli todella iloinen, että nyt on vihdoin marraskuu, eli on mm. harmaa, sataa vettä. Mutta siis myös yleisesti mä, mä nautin myös äh, marraskuusta. Eli ja mä tykkään talviuinnista. Ja se alkaa juuri marraskuussa Mm. normaalisti, siis aina lauantai aamulla tai sunnuntai aamulla mä menen kaverin kanssa kulttuurisaunaan, siellä on aamuvuoro, se on ihanaa, kun sun viikonloppu alkaa näin, eli että sä pääset kylmään veteen ja sen jälkeen saunaan. Missä on kulttuurisauna? Se on Merihaassa. Okei. Mhm, Eli vinkkinä kaikille, jotka asuu siellä päin, että mhm. Fredriken saattaa tavata siellä avantouimassa Mhm. tai Ja on talviuimassa myös lauantaisin. toinen vaihtoehto, ja se on Mm. löylykontti. Se on Sörnäisen rantatien vieressä. Siis todella erilaisia, sanotaan, ilmapiirejä. Eli kulttuurissa on enemmän zen, siis Mhm. tämä minimalistinen japani slash suomalainen fiilis. Joo. Vähän Aki Kaurismäki. Mhm. Ja löylykonti on enemmän siis ehkä bileet sauna, mutta sillä on isot ikkunat ja siis ne näkymät mereen ovat todella erinomaisia. Eli mä suosittelen molemmat. Ja tietysti, koska mä asun Kalasatamassa ja nyt se kolmas vaihtoehto on tietysti Mm. Sampasauna, Joo. joka siirtyy nyt Mustikamaalle. Okei. Eli sulla on paljon hyviä Paljon saunavaihtoehtoja. vaihtoehtoja, Joo. kyllä. Joo. Mhm. Ja Kiitoksia. tietysti nyt Joo. joulukuussa on pikkujoulusesonki. Mm. Ja sen mä halusin vielä mainita, koska mä suosittelisin myös siis, eli suomen kielen opiskelijoille etsiä harrastusta, jossa käytetään suomen kieltä. Totta. Ja kun sulla on sellaisia harrastuksia, se tarkoittaa myös, että siis äkkiä suomalaiset ovat sosiaalia Mm. ihmisiä. Koska harrastuksen kautta siis on aina paljon toimintaa ja nyt pikkujoulusesongissa on paljon Mm. pikkujoulutapahtumia ja niin edelleen. Ja siis, eli sen kautta sä myös kohtaat ihmisiä ja sä saat käyttää suomen kieltä. Mitä suomalaisia tai harrastuksia sulla on ollut ja on? Nämä on nyt eli Helsingin seudun Lapin-kävijöiden jäsen. Joo. Eli heillä on kaksi tukikohdetta, yksi Nuuksiossa ja yksi Lappissa, ja ne järjestävät siis yhteisiä retkeilyjä ja Joo. reissuja ja paljon aktiviteetteja Nuuksiossa. Ja se toinen on aina tykkännyt
mellomisesta. Mm, Ja nyt mä oon liittynyt Helsingin Meluin seuraan. joo, Ja heillä on myös aina yhteisiä reittejä. Ja nyt tietysti myös pikkujoulut joo. tulossa. Kuulostaa tosi kivalta. Kiitos näistäkin vinkkeistä. Joo, ja kiitoksia kaikille meidän kuulijoille ja katselijoille, koska tästä tuli siis myös YouTube-video, jotka olette olleet mukana loppuun asti. Ja kiitos tosi paljon Friederikelle, että tulit mun vieraaksi tänne. Ja, Moikka! kiitos sulle ja nähdään. Moi moi! Moi moi!